No niin, ja sitten testataan Lidlin pinpointeria. Eli katsotaan, siinä on 2 euron kolikko. Se on semmonen, kyllä se 6-7 senttiä on, kun se rupeaa ensimmäisen kerran piipittämään tuo. Joo. Noin. Ja sitten täälläpä on 15 vuotta vanha Pro Pointeri. Mitä se tämä sanoo? No ei se juurikaan tuo Lidlin vehe häviä tuolla. Ehkä 8-10 senttiä, kun ensimmäisen kerran Pro Pointeri hälyttää, mutta ei tämä mikään paskempi vehe tuohon hintaan. Onhan tämä vähän muovisen oloinen, mutta varalaitteena käy. Yes.